Morjesta vaan YouTube, se on Tuukka täällä. Ja tässä videossa tulee toinen niin Crossbar Challenge. Ja lähdetään vetelee. Lähdetään vetelee vaan. Noniin, nyt. Tuukka vetää tosiaan ekana. Juu, eli tästä lähtee ensimmäinen veto. Toivotaan, että onnistuu. Melkein ekalla, ei paha. No niin, nyt vetää Miksu. Menee tosiaan 3 kiepiä. Nyt lähtee. Ei. No niin, nyt taas Tuukka. Miten se meni niinku omasta mielestä? No niin, nyt vetää Miksun toisen kerran. Juu, eli 3. kerta toden sanoo. Hei! Anna kun mä koitan vetää nyt yläilmaa. No ei kai siinä kauaa mennyt. Siis ei ihan oikeesti. Mitä toi just teki? Sä ampui yläilmaa ekalla. Me ei saada ollenkaan. No ollaan silti paremmin, lähdetään.